on autoja on aika kiitettävästi saapunut tänne tänään. Tulee hyvät racing-hetket tästä. Rata, että ei jaksa enää ajaa.
jäykkyyttä vaan. Niin. Samat asetti mullakin tuossa harmassa pemmarissa niin eturenkaat lokareista kiinni. Joo. Sitten joo. Alkaa oikein kunnolla työntää tonne noin. Ikinä ei ollut aikaisemmin ottanut, ainoastaan tää radalla niin huomasin. Joo. Nopeeta ryhmää tarjolla sitten. Thank you.
nyt kävi niin onnettomasti, että me lupauduin menemään Ferrari SF90 kyytiin. Oho. Tää on hieno toi
on niinku koko ajan sitten kun se... Ei sitä niinku liikaa oikein, sitten se kaasun pohjaa, mitä kun se voisi tuottaa. Joo. Mennään kyllä kierros vai? Joo, mennään. Mennään sitten aikaa. Oh, ei oo ruutuli puleilu. Vielä viisi minuuttia, joo, mutta vähän jää tähdellä näitä. Joo. Renkaita näitä enää niinku puhutus huomaa. Turhaa niitä niinku...
siitä. Voisihan te Suomessakin, niin, jotka on päässyt SF-kyypin kyytiin rataoloissa, niin tota, onhan niitä siis, mutta ei ole mitään niin hirveätä laumaa. No ei joo. Ja tää oli mun ensimmäinen Ferrari-kyytikin itseasiassa. Okei. Okay. Se oli hyvä, että odotettiin tälle huipulta heti. No se oli, sit se oli ihan saman tien oikein kunnon kokemus, että tää on tehokkain Ferrari, mitä on Sari valitettavasti ikään tehty. Joo. Nyt tahan teen näin, että sitä vähän vauhtia tätä, niin sitten niin kun enemmän vauhtia, niin se jäähtyy paremmin jarrusta. Joo. Sitten niin kuin, tai niin kuin pölläilee. Mikäs montas vaihetta tässä niin oli? 7-8? 8. Joo. 9-8, joo. Eikö mä katson, kun sulla on äsken vitonen sisällä, se reagoi heti siihen noin nopeasti. Mutta se on niin automaatiolla oli mulla tää. Joo. Tänne kun ajetaan oikein tosissaan, niin silloinhan tää manuaali lähtee. Joo. Tääkin on niinku hiilikuitua tässä näin. Niinku lisävarusti kaikki hiilikuitu noi. Joo. Vakiona ne on niinku, ne kaikki ikään maksaa. Joo. Niin on panostaa, että aika moni ottaa ilman hiilikuitua noin. Sillä autoa muuta, mutta tää on sit vähän sitä. Tässä on mun tuoli. Ja liput. Tuolla on rata. Sieltä tulee ensimmäiset moottoripyörät. Täällästä tää liputtaminen on. Mä pitäisikö antaa punainen lippu saman tien, saatana. Nyt ollaan lippumiehenä sitten Kymiringillä. Pari pyörää on mennyt nurin ja nyt pitäisi lähteä hakemaan tuolta mutkasta ne jonkun polvisuojat, mitkä on jäänyt tonne. Ne ei ole niin vaarallisesti, että kannattaisi keskittää tätä ajosessioa, mutta ennen seuraava vuoroa niin jonkun täytyy hölkätä sinne hakemaan ne ja työhän varmaan arvatte, että se olen minä. Totta helvetissä olen mä, kun olen niin nopea. Niin, nyt lähdetään kävellä tänne ja käydään hakemaan romua tuonne radan varresta. Eiköhän multa saatana loppunut akku siitä kamerasta. Helvettiläinen.
pakko sanoa, että tää päivähän on mennyt ihan putkeen. Mitä nyt on yksi Seatti palanut? Pari TT:tä mennyt paskaksi. Mitä on päässyt Ferrari-kyytiin? Se kyllä kesti kasas. Onks yksi Pemari vetänyt hiekalla aika rajusti? Eli ei mitään sen kummosempaa. Pyöri ei tuntunut menevän nurin aika vitun monta koska tää on kattonut niin. Alkuseteessä niin ei mennyt vissiin minuutti, kun ensimmäinen kippas tonne noin. Ja sit meni joku puoli tuntia ehkä maks. Sit oli kaksi nurin jo. Tällänä. Nyt on ollut vastas viimeisen vuoroilla, niin alkanut toi meno vähän rauhoittua tai tasantunut sillä, että siellä ei enää mitään sellaisia pannutuksia on hirveästi tullut. Aluksi niitä tuli koko ajan. En tiedä, oliko vähän liian kylmät ranteet jätkillä, kun lähti tonne pyörillä liikenteeseen heti kevään ensimmäistä kertaa.